Niin. Mä olin tuolla. Mikä niin? Mä tullut piirismaan hänelle. Rekikko se vanha rakenne. Puoli seinää. Tuomarin koira. Heti alkuun. Takaisinpäin! Ja pysähdy. Tuu tänne päin. Ne varrella. Tänään selvittiin. Näyttikö se omalta koiralta? Joo, ei ollut mitään semmosia yllätyksiä. Keue. Keue! Hyvä, eli Uskallat mennä noin lähellä lähdetään paperin lukemaan. Laukausvelottomuus, yllätys ja laukaus varmaan. Voit viedä edelleenkin kokeisiin. Vaikka vaan riistaa. Niin joo. Ehkä alkaa jopa katseleekin sitä, että mitä sitä tapahtuu. Nyt tulee niitä, mitä on odotettu koko päivä. Niin. Joo. Luoksepäästelyydessä koira on hyvän tähti luoksepäästävä avoin. Ei mitään ongelmia, ei hyökkäysten jälkeen, ei missään. Ja sitten tuo kovuus. Niin. Siinä on erikoiskokeena tuo rätti esimerkiksi. Se on vähän niin kuin sitä muistia, että miten se muistaa näitä ikäviä asioita. No, sille koiralle ei ollut ikäviä asioita kauheasti tässä tämän päivän testissä. Kaikki oli mukavaa ja kaikkeen se oli utelias, suhtautui hyvin niihin asioihin. Ei se niin kuin muistele niitä pahalla. Ei. Se on kohtuullisen kova, +3. Vaikka se tommonen hauska koira onkin, niin se kuulostaa jotenkin hassulta. Mä aloin oikein miettiä itse sitä, että kohtuullisen kova. Joo. Joo, mutta kyllä se kohtuullisen kova on, koska ei se niitä muistele, ne häiritse sen elämää enää. Kun on tapahtunut, se on siinä nyt. Sitten ei enää. Tässä ja nyt ei mitään, se mennyt on mennyt. Joo. Eikä kerää painetta, mutta utelias se kyllä on. Kyllä, joo. Temperamentti, miten se huomaa, näkee asioita, miten se aloittaa ne liikkeet, siihen se on +3 vilkas. Se huomaa ne hyvin. Se aloittaa ihan loistavasti ne kaikki tilanteet, se pystyy kohdistamaan ne. Sillä ei ole ongelmia niissä millään lailla. Juu, Ei,
se on eri asia. Se pystyy kohdentamaan. Niin, se pystyy kohdentamaan. Tässä on nyt niin se kohdennus ja tämmöinen on kaikista tärkein. Miten se pystyy silloin, kun ei ole mitään tarvetta. Et se kun se kiipeää sun selkää pitkin, niin se ei ole sitä. Silloin kun on tehtävä päällä, niin keskittyy. Kun jotain alkaa tapahtua, niin se on huolta. Esimerkiksi tuo rätti oli hyvä, tuo tynnyri oli hyvä sillä. Se pystyi heti, niin kuin, että mistä se tulee ja mikä se on tsekkaamaan. Se on sitä vilkkautta. Hermot. Ei voi sanoa, että se silleen niin kuormittuu, mutta tämä ääntely viittaa siihen, että pikkasen hermoissa pientä vikaa. Ei se vikaa oikeasti ole. Tämä sanotaan, että +1 hieman rauhaton. Se ääntely tekee sen, kun ottaa sen sinne siinä vaiheessa. Joo. Eikä. Varmahan se sitten ei ole mitään, mutta tämä ääntely olisi turhan päivästä, että se ei niin malta. Taisteluhalu, miten leukojen lihaksien käyttää. Taistelakseen jostakin, voittaakseen pelkonsa. Sitä on taisteluhalu, mitä me katsotaan. Se on +2 kohtuullinen, sillä on sitä. Ihan riittävästi. Ihan hyvin osaa käyttää sitä hyödykseen. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa. Se on mukana juonessa. Se on +1 pieni. Ei tämmöisessä tilanteessa. Joo. Ja toi terävyys, tylsähän tuo on tuossa seinällä. Eli terävyys on seinä on se erikoiskoe. Katsotaan sitä kuinka nopeasti se aggressiivisesti suhtautuu tämmöiseen hyökkäykseen, niin ei sieltä sitä aggressiivisuutta löydy. Se on +1 pieni ilman jäljellä jäävä hyökkäyshalu. Ja samaten kun sitä uhkaa, niin heittää kepin pois ja sanoo, että niin sit se on ihan haveri, ei siinä ole mitään ongelmia, he voi heti koskea sen voi. Ja nyt vielä täytyy muistaa, että se kuuluu tähän osuuteen. Ei saisi. Ikävä kyllä löytyy nykyään. Että käy jopa ihan ilman syytäkin kiinni. Joo, niitä on olemassa kyllä. Toimintakyky, eli miten se tämän koko radan hoitaa. Se hoiti ihan loistavasti, mutta sitten pimeässä tuli pieni ongelma. Sen tuolin kiertäminen on ylipääsemätön ongelma. Eli hyvin lähellä se on hyvää, mutta nyt se jää +1 kohtuullinen kuitenkin ja se on ihan hyvä. Siinäkään ei ole mitään vikaa koirassa. Olisin toivonut, että tämä se olisi ratkaissut nopeammin tämän ongelman, mutta ei nyt tullut sitä ja se oli sitä myötä, että täytyy olla siellä tuolin takana. Sitten huolimatta 186 pluspisteitä ja meidän sihteerit ei miinuksia vielä osaa kirjoittaa tänään.